No heippa kaikille! On meidän tämänpäiväisen korttitulkinnan aika ja me lähdetään liikkeelle tästä orakkelipakasta. Ja sitten meillä on tämä perinteinen Rider-Waite tarot-pakka käytössä. Ja ei muuta kuin lähdetään liikkeelle. Mikä on meidän tämänpäiväinen viesti? Korkein voima, valo, rakkaus. Mikä on se viesti? Mikä on se viesti meille tähän hetkeen? Iloksi, valoksi, rakkaudeksi, opastukseksi, ohjaukseksi, neuvoksi. Ja meidän kaikkien korkeimmaksi parhaaksi. Kiitos, kiitos, kiitos. Tarinan kertoja. No vau. Wow. Tarina tarinan kertojasta. Sinä kirjoitat sun oman tarinan. Just sellaiseksi, kun sä itse haluat sen luoda. Ja mahdollisuudet on loputtomat. Mitä sä haluat luoda? Pidä korvat auki. Kuuntele, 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 kuuntele. Voi mikä ihana kuva. Onpa sulone. Kuuntele. Sillain se tarinankirjoitus onnistuu. Ja sillain ne on ne mahdollisuudet on loputtomat, kun me osataan kuunnella. Mikä on tämä energia? Mistä tässä on kyse? Lisätietoa, opastusta, ohjausta, neuvoja. Kiitos, kiitos, kiitos. Kiitos, kiitos, kiitos. Sauvojen seiska. On siellä meillä ensin, mutta sitten se vaihtuu miekkojen ässäksi. Ja se on hyvä. Se on hyvä asia, että se vaihtuu miekkojen ässäksi ja tähdeksi. Ihan mahtavaa. Ihan mahtava tarina. Joo, lanttien kakkonen. Maljojen ysi. Nyt meillä on täällä meidän tarotpakan molemmat toiveiden toteutumisen kortit. Tähti ja maljojen ysi. Sitten siellä on miekkojen kakkonen. Miekkojen kakkonen ja lanttien kakkonen. Ja sitten siellä on vielä miekkojen kasi. Aikamoista. Aikamoista, eikö ookki?
sitten vielä yksi oppiläksy. Alempi sinä. Pelot, kiinnikkeet, riippuvuudet. Se meidän alempi itsemme. Okei, lähdetään katsoa tätä läpi. No niin, ja sitten lähdetään katsoa tätä. Ja. Aloitetaan tästä. Loputtomat mahdollisuudet. Me ollaan joskus luettu tämä ennenkin. Luetaan se, niin me päästään liikkeelle. Merkitykset. Rajaton potentiaali. Siirtyminen rajoittavien uskomusten ja parantumattoman menneisyyden muurin yli. No se täällä näkyy, sauvojen seiska. Se on jotain menneisyydestä, joka on vaikuttanut oman itsensä arvostamiseen. Se on jotain, joka on luonut sinne jotain sua rajoittavia uskomuksia. Ja tämä. Ja nämä uskomukset on ihan valtavan vahvoja. Devil, miekkojen kasi, miekkojen kakkona. Ja sauvojen seiska. Mutta nyt, niin kuin tuossa sanottiin, tämän sinua rajoittavien uskomusten muurin yli siirrytään. Ja tämä kaikki itse epäily ynnä muu, lanttien kakkonenkin siellä, se muuttuu miekkojen ässäksi. Joo, jatketaan. Eli sitten tämä on myös tietoisuutesi käyttäminen sen havaitsemiseen, mikä on mahdollista, ja rohkeus hypätä jopa sitäkin ylemmäs. Se tulee se rohkeus tämän pelon tilalle. Päästä tänne omien toiveiden täyttymisten luo. Katsot maailmaa elämän kokemustesi, persoonallisuutesi ja ehdollistumiesi linssin läpi. Tämä linssin filtteri määrittää, uskotko loputtomien mahdollisuuksien runsaaseen universumiin, maljojen ysi ja tähti, vai eriasteisiin rajoituksiin, devil, ja rajalliseen valikoimaan vaihtoehtoja, nämä ja toi. Jos odotuksesi, joko tiedostamattomat tai muut odotukset, perustuvat puutteeseen, no se on selvää, että jotain sellaista täällä on, koska täällä on ollut nämä vanhat ohjelmoinnit koskien sitä omien toiveiden toteutumista, tähti ja maljojen ysi, ja runsauden saavuttamista. Ehkä se on jollain ollut sitä, että hän ei ole uskonut ansaitsevansa rakkautta tai runsautta, mitä se ikinä sulle sitten tarkoittaakaan, mutta että hän on ajatellut, että en mä sellaisia ansaitse, sauvojen seiska. Ja silloin on vaikeaa nähdä, mitkä asiat ovat todellisuudessa saatavillasi, miekkojen kakkonen ja miekkojen kasi. Tänään kysy itseltäsi, mihin uskot? Se on tähti, kortin energia. Onko olemassa rajaton määrä lopputuloksia, joiden kanssa voit linjata energiasi? Tiedätkö intuitiivisesti, että elämässä on muutakin kuin mitä fyysisillä silmilläsi näet? Ja oletko valmis toimimaan näiden tietojen perusteella? Joku täällä ei ehkä ole valmis toimiin näiden tietojen perusteella, oman intuitionsa perusteella.
koska nämä painottaa, nämä kaksi korttia sitä. Hän niinku uskoo vasta, kun hän fyysisillä silmillään näkee. Kuten sinä uskot, sellainen tulee lopputulos sinulle olemaan, sillä oma energiasi vetää puoleensa vastineensa ulkomaailmasta. Olosuhteet vastaavat odotuksiasi. Maailmasi joko pysyy sellaisena kuin se on, sen eri muodoissa ja olennaisesti muuttumattomana, tai sinusta tulee enemmän. Kaikki muuttuu, kun avaat itsesi suuremmalle versiolle itsestäsi ja merkityksellisemmälle elämälle. Tällöin löydät mahdollisuuksia, jotka heijastavat paremmin todellista itseäsi. Tämä on dynaamisen suhteesi luonne jumalallisuuteen. Seisot tänään avosylin tietäen, että astut kauneuteen, voimakkaisiin ja transformatiivisiin kokemuksiin. Kävelet sen maalilinjan yli, jonka sinä ja muut piirsitte jo kauan sitten. Hypäten sen yli, mitä oli. Kohti sitä, mitä tulee olemaan. Sinä olet enemmän kuin sinä olit. Tiedättekö te mitä? Mulla on semmoinen olo, että joku yrittää pakottaa jotain asiaa tapahtumaan. Joku haluaa, että joku juttu menee jollain tavalla. Siksi, koska hän ei näe mitään muuta vaihtoehtoa. Ja se, ettei hän näe mitään muuta vaihtoehtoa, ja että hän koittaa ikään kuin pakottaa jotain asiaa tapahtuu jollain tietyllä tavalla, niin se johtuu näistä hänen omista ohjelmoinneistaan ja rajoittavista uskomuksista ja niin edespäin. Luetaanpas tämä. Tämä korvat auki tähän väliin. Kuulut kuule. Merkitykset. Syvän kuuntelemisen taito lahjana, jonka voimme antaa muille. Jonkun toisen tarpeiden ymmärtäminen, fokusoituneen huomion osoittaminen, toisen taajuuteen virittäytyminen ja irti päästäminen egon tarpeesta tulla kuulluksi. Maailma puhuu meille jatkuvasti ja tarjoaa meille vihjeitä siitä, mitä asioiden pinnan alla todella tapahtuu. Meillä kaikilla on kyky kuulla korviimme tulevan melun yläpuolelta. Haasteena on se, kun tunnemme olevamme väärin ymmärrettyjä ja ettemme tule kuulluksi. Silloin, jos koemme itsemme merkityksettömiksi, saatamme lähteä yliselittämään itseämme, jotta tulisimme huomatuksi. Nyt on aika päästää kaikesta irti. Tarjoa huomiotasi tärkeänä lahjana, joka se on. On aika lopettaa multitaskaaminen, puhelimen tarkistelu, sen miettiminen, mitä aiot sanoa seuraavaksi ja kaikki muut asiat, jotka estävät sinua muodostamasta täydellistä yhteyttä. Aina jos olemme kaaoksen ja häiriötekijöiden tilassa, ja kiinnitämme huomiota vain osaan sanotusta. Menetämme kyvyn huomata kaikkea, myös sitä, mitä ei sanota. Syvä kuuntelu on tapa, jolla uppoudumme maailman totuuteen. Tällä tavalla korvamme ovat auki ja avaamme myös sydämemme ja mielemme. Ymmärtämään enemmän kuin mitä pelkkien sanojen kautta pystymme välittämään. Mahdollisuudet syntyvät juuri niistä,
hienovaraisista vihjeistä, jotka mä kadotin kohdan yhtäkkiä. Mahdollisuudet syntyvät juuri niistä hienovaraisista vihjeistä, jotka me saamme, kun olemme 100-prosenttisesti läsnä. Osasinhan mä lukea se. Tarkoituksenmukainen avoin kuuntelu on todellista kunnioitusta ja läheisyyttä. Kun olet tässä vastaanottavaisuuden tilassa, päästät irti tarpeesta tulla kuulluksi tai olla oikeassa, niin sinusta tulee laajentuva ja olet valppaana merkityksellisille mahdollisuuksille. Juuri nyt pidä korvasi auki, niin löydät enemmän kuin etsit. Päästään irti tarpeesta olla oikeassa, olla täydellinen. Se tuli mulla mieleen tuossa, kun mä luin, niin mulla tuli virhe. Rivi katosi ja sit mä en saanut lauseesta selvää ja mites tää nyt menikään. Mut ei se haittaa. Se ei haittaa. Joo. Tuota. Joku ei nyt osaa eikä suostu kuuntelemaan. Hän pakottaa jotakin asiaa. Tai yrittää pakottaa jotakin asiaa menemään jollain tietyllä tavalla. Mutta siellä taustallahan oli ainoastaan ne vanhat ohjelmoinnit, pelot, uskomukset, ne rajoittavat uskomukset menneisyydestä. Tästä tulee nyt muutamakin juttu mieleen. Eli ekana tulee sanottavaksi se, että nyt kun tämä herääminen on käynnissä, on ollut jo kauan ja on edelleen, ja universumi sen kuvaan aina jaksaa auttaa meitä, miten sen vitsikkäästi sanoisi? Universumi jaksaa auttaa meitä kaikenlaisilla kollektiivisilla uutisilla ja tapahtumilla tämän asian kanssa. Meidän täytyy vaan ymmärtää, että kaikki ei nyt nouse tietoisuudeltaan sitä tahtia esimerkiksi kuin sinä tai minä tai me tai mitä vaan. Eli heillä se ei vaan mene niin ja se ei ole heidän juttu. Joten ollaan kaikki, keitä me ollaan. Loistetaan omaa valoamme. Ja tehdään se, mitä me voidaan tehdä ja mihin me pystytään. Mutta meillä ei ole niinku mitään tarvetta haluta, että joku muu, sauvojen seiska ja miekkojen kakkonen, joka ei ole valmis siihen, kävisi niin kuin samanlaista tietoisuuden nousun kokemusta läpi kuin vaikka me. Se ei vaan ole osa heidän polkua näköjään. Ja sitten, ootte sitten huomannut sellaista juttua, että me on menty, se on tämä Lanttien kakkonen, me on menty vähän niin kuin ees taas kahden erilaisen energian välillä tässä jo jonkin aikaa. Toisissa tulkinnoissa joku on jumissa jossakin ja toisissa ollaan
jonkun uuden alussa, joka on todellista runsautta ja iloa ja onnea. Ja se on tässä taas. Täällä se on se runsaus ja sitten ollaan niinku tosi tosi jumissa. Ja tämä on tosi tosi mielenkiintoista. Mä en tiedä, oottes te huomannut tätä. Se on mielenkiintoista, että täällä me niinku saadaan sellaista kokonaiskuvaa energioista, kun me kattellaan ikään kuin pidemmällä aikavälillä, että mitä meille näissä tulkinnoissa näytetään. Meille näytetään niinku ihan kuin säätiedotuksessa sitä niinku meneillään olevaa energiasäätä. Ja se on aina jonkun valinta. Olla joko siinä jumittuneessa energiassa tai sit ei olla jumittuneessa energiassa. Ja silti se joku, joka on siinä jumittuneessa energiassa, saattaa ajatella, että miksi mä oon tässä jumittuneessa tilassa? Että ei, tämä ei todellakaan ole mun valinta. Ja vastaus tähän on se, että jos sä oot jollain tavalla niinku jymähtänyt paikoillesi, Lanttien kakkonen kanssa, nyt tai joskus muulloin, niin mitä vähemmän sä niinku yrität saada väkisin asioita tapahtumaan, mitä vähemmän sä yrität sun järkimielellä pähkäillä sitä, mitä sun nyt pitäisi tehdä, niin sitä parempi. Kattokaa nyt tätä. Siellä on niinku, siellä ollaan niin jumissa, että siellä on kahleetkin jo siihen paikkaan. Oman mielen vankila, miekkojen kasi. Ja sitten miekkojen kakkonen, että en liiku. En kuuntele, en halua, en ole valmis. Ja sauvojen seiska. Mä seison tässä paikallani täällä kukkulalla ja mä en suostu niinku mitään, kuulkaas, uutta tarinaa kertomaan. Mä en suostu mitään uutta tarinaa kertomaan. Tarinan kertoja on meillä tässä. Ja Lanttien kakkonenkin epäröi. Ees taas. Mutta tässä on vaan sellainen juttu, että kaiken tämän, niin kuin siellä toisella puolella, on olemassa toiveiden toteutumisen energia. Tähti ja maljojen ysi. Mutta tässä kysytään paranemista, tähti. Niistä vanhoista ohjelmoinneista ja epävarmuuksista. Ja rajoittavista uskomuksista. Mitä enemmän sä oot sellaisessa tilassa, joka on salliva, vapauttava, irtipäästävä. Mitä enemmän sä oot pyhän feminiinin energiassa, niin sitä paremmin sä pääset niin sanotusti selville vesille, miekkojen ässä ja tähän energiaan. Viime tulkinnassa me puhuttiin tästä enemmän. Eli mä laitan taas tähän oikeaan yläkulmaan linkin siihen keskiviikon tulkintaan, jos sä et ole nähnyt sitä vielä ja tää resonoi sulla. Ja tää korvat auki. Se on sitä energiaa, sallivaa energiaa. Se on just sitä, että me osataan kuunnella, eikä niinkään itse haluta aina olla äänessä. Se oli huikea esimerkki feminiinienergiasta. Ja se on meille valtavan hyvä mittari. Missä me ollaan menossa meidän oman feminiinienergian kanssa, kun me tunnistetaan, että kuinka me osataan kuunnella.
Onko meillä niin kuin kauhea tarve tulla kuulluksi ja olla esimerkiksi neuvomassa muita, vai osataanko me asettua kuuntelijan asemaan ja ymmärtää, että jokainen on täydellinen ja viisas. Ja että me saadaan oppia toisiltamme ihan valtavasti. Me opitaan toisiltamme yhtä lailla, kaikki, ihan jokainen. Joten kun mä kohtaan ihmisiä, mä haluan kuulla, mitä heillä on kerrottavaa. Mikä on se valtavan kaunis viisaus, joka heissä on. Tämän tulkinnan avain on päästä irti. Ja mitä sillä tarkoitetaan, on se, että älä koita väkisin miettiä asioita. Älä yritä pakottaa asioita. Älä yritä pakottaa jotakin tekojen tekemistä. Tällainen aavikkokettu ja tarinan kertoja. Tekee sen, mikä ikinä hänen eteensä ilmaantuu. Oi oi, mulle tulee mun rakas, rakas ystävä Anu nyt ihan mieleen tästä. Hän on just tätä, ihan huikea Peter Pan. Ja joskus tällainen tarinankertoja lepää. Joskus hän liikkuu. Hän tietää, milloin liikkua. Ja kaikki se perustuu luonnolliseen rytmiin. Hän hengittää yhdessä universumin kanssa. Mä en osaa sitä muullakaan tavalla kuvailla, mutta kyllä te tiedätte. Se on huikeeta. Se asioiden virta. Flow. Se on sellaista tekemistä, että no, let's see, katsotaan mitä tapahtuu. Ja se, mikä sieltä on silloin puututtava kokonaan, on pelko. Flow, se tuntuu virralta. Okei, katsotaanpa mitä tapahtuu. Huikeeta. Lähdetään liikkeelle. Ja sellaisesta paikasta käsin tehdään ja on tehty maailman suurimmat keksinnöt. Se on vesimiehen energia, tähti. Ja siihen meidän pitäisi päästä ja pyrkiä. Tai siis se tieto tulee mun kautta. Se on se viesti meille tähän hetkeen. Niille, joilla tämä resonoi. Sieltä ne keksinnöt syntyy. Sieltä. Peter Panina olemisesta. Tarinankertojana olemisesta. Kuuntelemisen taidosta. Sieltä syntyy asiat, joita ei ole ennen tässä maailmassa nähty. Ja sieltä, vesimies, sieltä syntyy uusi aika. Sen takia, kun me luodaan jotain uutta, niin sen olisi hyvä tulla itseluottamuksen tilasta, maljojen ysi, jotta me voidaan asettua siihen antautumisen tilaan. Mutta tämä vaatii nyt joltain parantumista, tähti, jostain asiasta. Ja jollekin tässä näkyy se, että siis tässä tulee jollekin sellainen, että hän yrittää niinku vetää kahta asiaa väkisin yhteen, joiden ei kuuluisi olla yhdessä. Se on jollekin.
Ainakaan niiden ei kuuluisi olla yhdessä sillä tavalla, kun hän on ajatellut, että niiden pitäisi olla. Että joku niin kuin yrittää saada jotakin toimimaan. Ja hän yrittää pakottaa sitä. Tai työntää kahta ihmistä yhteen. Tai jotain sen kaltaista. Se voi olla sulle mitä tahansa, muutakin kuin ihmisiä. Hän niin kuin koittaa organisoida jotakin niin, että lopputulokseksi tulisi jokin tietty juttu. Mutta se ei onnistu niin. Ja voi kunpa mä oisin vaan antanut asioiden olla miekkojen ässä. Niin, että mä en olisi yrittänyt pakottaa mun omaa agendaa ja mun omaa mieltä tähän niin kuin jollain tavalla, mun järkimieltä. Kun sit asiat olisi niin kuin saanut olla sitä, mitä ne on. Ja joku voi olla täällä turhautunut. Joko hän itse, tai sit sä oot tekemisissä jonkun kanssa, joka on jollain tavalla turhautunut. Ikään kuin niin, että miksei tää onnistu. Miksei se mennyt jollain tietyllä tavalla? Ja se, mitä tässä pitäisi nyt tehdä, on se, että anna sen jutun mennä, kuten se menee. Anna sen lutviutua itsekseen. Jollekin se tulee hyvinkin selväksi, miekkojen ässä. Ikään kuin niin, että sinne tulee sellainen hetki, että toi sauvojen seiska, että okei, pysähdy siihen, tai peräänny, tai pysähdy, älä pakota, ole hetki paikallasi, rauhoitu. Ja kun sä teet sen, tai joku tekee sen, kuka tää ikinä onkaan, niin tää tilanne muuttuu. Me saattaa olla kollektiivisestikin, tai siis meillä on, kollektiivisestikin sellainen olo, että me ei niin kuin saada niihin asioihin muutosta, joihin me toivottaisiin, että me saadaan niin nopealla aikataululla, kuin me ehkä haluttaisiin saada. Ja huom, se ei tarkoita sitä, että meidän pitäisi luovuttaa minkään asian suhteen, vaan että me annetaan ajan kulua ja luotetaan, että tämä laiva kääntyy. Se kääntyy kyllä hitaasti, mutta varmasti. Ihan kuin meidän vaikka oma keho, se itse pystyy parantamaan itsensä. Meidän keho parantaa itse itsensä. Mekin tehdään tämä kauniisti virrassa. Ja kyllä juu, siihen tekoja tarvitaan. Mutta te tiedätte, mitä mä tarkoitan. Meidän kehokin pystyy parantamaan itse itsensä. Muistaakseni ehkä noin 85%. Korjatkaa, jos teillä on joku muu tieto, jos mä muistan ihan väärin. Eli se tarkoittaa sitä, että joskus me tarvitaan sille apuja, sille meidän keholle, vaikka hammaslääkäriltä tai jonkun vaikka leikkauksen kautta ja niin edelleen, mutta se pystyy hoitamaan itse itsensä. Tietenkin niin, että me autetaan sitä. Pitämällä itsestämme parempaa huolta ja niin edelleen. Mutta ja ne ihmiset, jotka voi olla meille siinä avuksi, vaikka meidän kehon parantumisessa, oli ne sitten energiahoitajia tai ihan mitä tahansa, niin se mitä he tekee, niin he luo meille paremmat olosuhteet sille, että me parannutaan. Että me voidaan parantaa itsemme. Ja tästä samasta syystä on tärkeää, nyt kun aika muuttuu, että me loistetaan meidän omaa valoa. Että me voidaan luoda sellaiset olosuhteet muille. Rakkauden, hyväksynnän olosuhteet. Nyt on sanottava esimerkiksi tämä meidän yhteisö.
Tähän me koitetaan meidän yhteisössä pyrkiä. Luoda sellaiset olosuhteet toisillemme, että jokainen voi niissä olosuhteissa parantua. Tähti. Päästä elämään täydempää elämää. Löytää oma voimansa. Siksi me pyritään siihen, että me kannustettaisiin ja pyrittäisiin positiivisuuteen ja rakkauteen ja niin edelleen, jotta me voitaisiin yhdessä nousta korkeammalle. Että me luotaisiin ne olosuhteet toinen toistamme tukien. Jos meillä on toisistamme olemassa sellainen koti ja alusta ja turva, niin sieltä on jokaisen hyvä ponnistaa. Minne vaan. Ihan minne tahansa. Koska ei ole olemassa jotain yhtä ainoata polkua, joka on se oikea. Kenenkään meidän tehtävä ei ole, tai siis tämä on mun näkemys, ja se viesti nyt näkyy tässäkin, että meidän kenenkään tehtävä ei ole ikään kuin vakuuttaa ketään siitä, että tämä on nyt se oikea tapa ja polku. Tämä yksi ainoa. Vaikka mä aina jaksan hokea siitä vaikka kaksoissydän meditaatiosta, niin ei se tarkoita sitä, että se on kaikkien juttu ja että siitä olisi kaikille apua. Se on ollut mun elämässä tosi ratkaiseva tekijä ja apu. Ja ainoa juttu, mitä mä voin tehdä, on se, että mä kerron siitä teille. Jos siitä olisi apua teillekin. Eli se on tärkeää, että jokainen loistaa omaa valoaan omalla tavallaan. Ja että me sallittais se jokaiselle. Ja sitä ympäristöä me tässä yhteisössä luodaan. Jokaisella on oma tärkeä roolinsa ja juttunsa tässä ajassa. Ihan jokaisella. Ja yksikään ei ole tärkeämpi kuin toinen. Me ei voida tehdä, eikä me tehdä mitään muuta kuin jaetaan niitä asioita, joista on ollut meille itselle hyötyä. Mutta se ei todellakaan tarkoita sitä, että ne olisi ainoita hyviä juttuja, vaan niitä hyviä juttuja on, niitä on lukemattomia. Ja sitten toinen juttu, me ei oikein voida suositella sellaisia juttuja, joiden me ei tiedetä olevan hyviä juttuja. Et mä en esimerkiksi missään nimessä lähtisi suosittelemaan kenellekään jotain, vaikka tiettyä palvelua, jota mä en ole itse käyttänyt ja niin kuin pidemmän ajan kanssa hyväksi todennut. Koska sit se olisi sellaista päälle liimattua, sellaista keinotekosta. En mä osaa selittää, mutta saatte sitten kiinni siitä, mitä mä tarkoitan. Ainoa, mitä mä voin tehdä, on se, että mä kerron mun oman kokemuksen kautta hyväksi todetuista jutuista. Ja sitten lisäksi jokaisella on ne omat metodinsa. Jokaisella on se oma hyväksi todettu juttunsa. Ja voi että, siksi meissä on niin paljon, kun me ollaan yhdessä. Se on just se juttu. Ja sitten lisäksi mä oon huomannut sen, että jos joku tuomitsee, tämä kortti, niin siellä on aina takana pelko tai turvattomuus tai tietämättömyys. Enkä mä ihmettele yhtään, että siellä on, koska kaikenlaista me on jouduttu kokemaan ja näkemään. Ja se, mitä tämä energia ihan selkeästi on, mikä niinku loistaa täältä, on tämä kauriin energia, devil.
Muistatteko te vielä sen, että Plutohan siirtyi vesimieheen, tähti. Ja ennen sitä se oli Kauriissa, Deville. Tästä meillä oli puhe silloin, kun se tapahtui. Ja tämä vanha Kauriin energia on nyt se, jolla joku edelleen koittaa tehdä asioita. Niin että kuules, kyllä sun täytyy laittaa nyt joku tietty määrä eforttia tähän hommaan. Ja sitten toisekseen se täytyy tehdä tällä jollain tietyllä tavalla. Ja Kauriin energiaahan tarvitaan siis myös. Kaikella rakkaudella kaikkia Kauriita kohtaan. Se on ihan valtavan tärkeä. Sitä en tarkoita. Mutta se on sitä, että se on sääntöjä. Näin asiat toimivat. Näin tämä maailma toimii. Ja kyllä, tällä on paikkansa. Mutta nyt me on siirrytty vesimieheen. Ja me siirrytään vesimieheen. Ja vesimies on niinku se, joka sanoo Kauriille, että tiedätkös mitä? Nyt meillä onkin uudet säännöt. Koska ne vanhat säännöt ei enää toimi. Ja oon valmis ja tarpeeksi rohkea päästämään irti. Ole riippumaton ja rohkea. Ja valmis sanoon, että mä voin ihan hyvin päästää irti mistä tahansa. Minä voin aivan hyvin kävellä pois minkä tahansa asian luota. Ja jos toi ajatus saa sut miettimään, niin meditoi ihmeessä sille ajatukselle hetki. Eli meidän ei nyt tämän viestin mukaan olisi tarkoitus pakottaa jotakin asiaa toimimaan ja tapahtumaan. Ja ne, jotka on enemmän tässä Pluto-Kauriissa energiassa vielä, niin saattaa nyt hyvinkin tässä vaiheessa tätä meidän tietoisuuden nousua sanoa, että okei, mun matka tämän nousun osalta päättyy tähän, että tohon mä en ryhdy. Mun täytyy saada pelata näiden vanhojen energioiden mukaisesti. Ja me noustaan taas uudelle, korkeammalle tietoisuuden tasolle, tämän Pluto-vesimiehessä osalta. Ja kaikki ei halua sitä. Nope, toi ei ole mulle. Ja sehän on ok. Anna heidän olla. Anna sen, anna hänen olla. Älä yritä pakottaa sitä. Anna niiden ihmisten tehdä ja toteuttaa sitä heidän juttua ja tapaa. Meidän tehtävä on loistaa meidän omaa valoa. Ja ne, jotka on linjassa tämän meidän energian kanssa, nostaa kätensä pystyy ja tulee meidän kanssa loistamaan. Ja silloin se on helppo. Se on helppo, koska tässä Kauriissa Saturnus on Kauriin planeetta. Ja siellä on sen takia mukana filosofiaa siitä, että asioiden kuuluu olla vaivalloisia. Ja mä en tarkoita sitä, että se olisi matalavärähteinen asia. Ei suinkaan. Siitä ei ole kyse, koska mä en kiellä sitä, etteikö siinä olisi oma loistonsa ja tyydytyksensä, kun me laitetaan oikein kova effortti johonkin asiaan ja sitten me onnistutaan. Oi oi, mitä onnistumisen tunteita se muun muassa tuo mukana. Ja kyllä se tuo hyvän olon tunnetta, ihan varmasti. Se, että me ikään kuin leikitään erilaisilla rakenteilla, kun se on tätä. Ja
luodaan muita varten rakenteita ja niin edelleen. Koska niitä rakenteita voi luoda sitäkin varten, että ihmiset nimenomaan pääsis paremmin pois sieltä rajoitustensa parista. Voimaantuis ja niin edelleen. Onhan meillä tässä yhteisössäkin olemassa yhdenlainen rakenne. Koska me tarvitaan tällä matkalla muun muassa yhteen kuuluvuuden tunnetta. Tai ei ehkä kaikki, mutta mä ainakin. Musta se on huikeeta, että me ollaan yhdessä. Silloin me tiedetään, että me ollaan niinku tässä samassa veneessä kaikki. Ja me tehdään tää yhdessä. Yhdessä se oikea rakenne ja ilmapiiri toisillemme luoden. Eli rakenteissa on olemassa positiivisiakin puolia. Ja sen takia Pluto vesimiehessä voi olla joillekin tosi, tosi outo asia, koska he ei enää tiedä, missä se boksi, missä se rakenne enää on. Mutta se on se juttu, että me tehdään se rakenne nyt, kun sitä ei ole. Me on luotu sitä pikkuhiljaa ja me luodaan sen nyt, tällä hetkellä. Me ollaan näitä. Näitä tarinankertojia. Yhdessä. Kiitos. Kiitos, että mä sain tuoda tämän viesti. Oi, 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 oi. Nyt mä huomaan vielä. Kattokaa. Numero 17. Tähti. Se on tähtikortin numero. Ja se on siinä meillä keskellä. Ollaan näitä tarinankertojia. Näitä Peter Paneja. Niin kuin se meidän Anu, näitä vesimiehiä, näitä sateentekijöitä ja luodaan tämä juttu yhdessä. Siinä on kynä valmiina. Aletaan yhdessä kirjoittamaan ja onhan me alettukin jo. Nyt mä toivotan teille ihanaa viikonloppua. Olipa huikea viesti. Ihan huikea. Kiitos niin paljon, että olette siellä. Ja kiitos, että mä sain tuoda tämän viestin teille. Kiitos, jos sä tykkäät tästä videosta. Valtavan suuri kiitos, jos sä tilaat tämän mun kanavan. Sillä on iso, iso, iso merkitys. Ja kaikkein suurin kiitos sinulle, ihana, rakas valo, että sä loistat sitä sun valoa. Kiitos. Ihanaa viikonloppua. Kuullaan maanantaina. Moikka.